I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies. Moro. Moi. Tervetuloa mun ja Joonaksen arvosteluvideon pariin. Eli tänään meillä arvostelussa on ES eli Euroshopper energiajuoma. Eli me arvostellaan Haju, niin haju, sitten maku ja ulkonäkö. niin. No niin, aloitetaan. Korkkaus. Pitää näkyä. Näin. No niin, haju. Missä se? Haju on 4/5. Haju on 4/5. Joo. Sitten maku. Mm. 4/5. Muista. Tää on aika hyvä. Varmaan 4/5. Ja sitten ulkonäkö. Tää on kyllä aika hieno tämä. Tässä on näitä salamoita. Mä sanon 6/5. Tälläkin ulkonäöstä mä annankaan 6/5. Joo. Hieno tältä. Noniin. Elikkä tässä oli tämä video. Kiitos kun katsoitte videon loppuun. Toivottavasti video oli katsomisen arvoinen. Jos tykkäsitte, niin jättäkää ihmeessä tykkäys. Minä kiitän tässä vaiheessa. Me näemme seuraavan videon merkeissä. Moi.